nukkumaan. En aavistanut, mitä aamu tuopi tullessaan. Yöllä oli metsään tullut julma tykkipatteri. Evakoiden tumma rivi tiellä hiljaa vaelsi. Selvään kuului sodan pauhu rajan pinnassa. Epävarmuus jäyti karjalaisten rinnassa. Martti tunti lähtöaikaa meille silloin annettiin. Naapurimme heinäkärriin kalliit nyytit kannettiin. Häipyi rakkaat mannut sekä kotikujan pää. Sinne kattoin päälle oma taivas länttiä. Kyydeleiden määrää en vain enää ole muistanut. Karjalaisten elon tahtoa ei sota suistanut. Asemalla evakoita junaan lastattiin. Virkamiesten kysymyksiin tarkkaan vastattiin. Eräs äiti sanoi, tässä on mun koko omaisuus. 5 pientä lasta sekä vielä kahvipannu uus. Aamuyöllä pieni veli syntyi junassa. Se oli ryppyinen ja vielä silmät ummessa. Latattoivat taivaan mannaa, kuumaa kauravelliä. Tahtoivat he meitä poloisia vielä helliä. Kolmen päivän päästä oltiin päätepaikassa. Karjalainen kansa seisoi huutokaupassa. Isännät kun evakoita sinne kyytiin mättivät. 5 lasta sekä äidin sinne tielle jättivät. Mekin mentiin siitä kunnan taloon asumaan. Vuoden päästä päästiin omaan mökkiin muuttamaan. Kirje tuli isältä, mie pääsen pian siviiliin. Tulikin ja kirkon viereen sankarhautaan siunattiin. Omaa peltotilkkuaan kun äiti äesti. Niin uuden elon alkamista kiurut säesti. Mie istun